Naisten asevelvollisuus. Helsingin Sauronissa on Sohjois-Korean pressaehdokkaiden näkemyksiä naisten asevelvollisuudesta. Kerron oman mielipiteeni, vaikka ketä se kiinnostaisi. Kerron silti. Vastustan naisten asevelvollisuutta jyrkästi. Miksi? Koska naisten tapattaminen miesten lisäksi on aivan järkijättöistä touhua. Se seikka, että miehistä on tehty Euroopan unionin ja Naton provinssi Suomen kaleeriorja tykinruokaa, ei parane sillä, että myös naisilta viedään ihmisoikeudet ja kenties henkiriepu. Suomessa asevelvollisuus oli perusteltu. Koska kuitenkaan Suomea ei enää ole, ei asevelvollisuus ole sen enempää perusteltu kuin se on saksalaisille, portugalilaisille tai hollantilaisillekaan. Suomeen tarvitaan palkka-armeija, joka tulee Euroopan unionin kautta. Suomalaisilla ei ole mitään velvollisuutta puolustaa unionin koillista provinssia sen enempää kuin itävaltalaisilla tai kreikkalaisillakaan. Kiitos kuuntelusta.